Tervetuloa Dieluksevo-ohjelman opastusvideon pariin. Tässä videossa näytän, miten voit nimetä projektisi ja muokata tilan ominaisuuksia. Ensiksi annamme projektille päänimen. Mennään projektivälilehdelle. Määrittele nimi projektin nimikohtaan. Tämä nimi tulee näkyville tulostettaviin dokumentaatioihin. Päivämääräpainikkeesta saa päivämäärätiedon päivitettyä. Aina kun tekee muutoksia projektiin, kannattaa tätä käydä painamassa, niin dokumentaatioon tulee oikea päivämäärä. Kuvauskohtaan voi määritellä projektin yleisiä tietoja. Tähän voi mainita esimerkiksi tilan korkeuden, valaisimen ja asennuskorkeuden, mitä valaistusvaatimuksia kohteessa on ja niin edelleen. Kun olemme saaneet tilan luotua ohjelmaan, voimme alkaa muokata sen ominaisuuksia sekä vaihtaa sen nimeä. Aluepainikkeen takaa pystyt valitsemaan tilan piirtoalueelle ja tämän jälkeen avautuu valikko, jossa voit tehdä muokkauksia. Kun luot tilan, ohjelma luo automaattisesti valaistuksen laskentatason nimeltään käyttötaso tilaan. Tässä näet käyttötason korkeuden ja reuna-alueen koon. Reuna-alue laskee alueen reunalle halutun alueen, mistä valaistusta ei lasketa käyttötasolta. Käyttötaso laskee määrätyiltä pisteiltä valaistusvoimakkuustason ja laskee myös valaistuksen tasaisuuden. Käyttötason laskennassa yksi huomio. Jos tilaan on lisätty objekteja ja ne ovat käyttötason sisällä, niin ohjelma laskee myös valaistusvoimakkuustason niiden sisältä. Tämä vääristää tuloksia. Myöhemmissä videoissa näytän, miten käyttötasoa pystyy muokkaamaan ja käyttämään erillisiä laskentapintoja. Tilalle voidaan määritellä useita ominaisuuksia, kuten korkeus, nimi ja tilan profiili. Pystyt myös säätämään tilan alenemakerrointa. Tässä esimerkissä määritämme tilan nimeksi toimistohuone ja valitsemme sille oikean tilaprofiilin. Dieluksevo tarjoaa valmiit tilaprofiilit, jotka perustuvat Suomessa käytettyihin valaistustandardeihin. Tämä tarkoittaa, että voit helposti antaa huoneelle oikean profiilin alasvetovalikosta valitsemalla. Profiilit auttavat varmistamaan, että tila täyttää valaistusvaatimukset. Valitaan toimiston valaistustandardi tälle huoneelle. Näin saat määriteltyä projektille nimen sekä muokkaamaan tilan ominaisuuksia. Kiitos katsomisesta. Muista tilata kanavaa ja painaa tykkäysnappi, jos pidit videosta. Nähdään seuraavassa videossa.